Tutkimme henkilöä X ja tämän addiktiota. Miten se on vaikuttanut hänen elämäänsä? Milloin ensimmäiset merkit sinun addiktiostasi ilmenivät? No, mä olin mun serkkujen kanssa kahvilla yksi päivä, niin silloin sattui yksi välikohtaus. Vaikuttiko se addiktiosi lähimmäisiisi? Jos kyllä, niin miten? No ei nyt oikeastaan, kun porukat on koko ajan aina töissä ja ei mulla mitään kavereitakaan oikein ole. Onko tämä addiktio syy siihen, miksi sinulla ei ole ystäviä? Ei, kun enhän mä ois päässyt näin pitkälle, jos mulla ei olisi kavereita. Kyllä mulla jotain ihmisiä on. Miten paranemisesi sitten nyt etenee? No, mulle tehdään tämän viikon aikana kaikki tutkimuksia ja hoitojuttuja, niin katsoo miten käy. Ensimmäinen koe on NAMI-testi. Seuraamme, miten henkilö X reagoi antamiimme ärsykkeisiin. Joo, mä oon vähän aikaa tätä miettinyt ja mä tulin siihen tulokseen, että tämä näin olisi parasta, koska näissä muissa on suklaata ja mä en tämän sairastumisen takia pysty enää syömään suklaata. Mä en tiedä mistä se johtuu, se on vaan jotenkin tullut nyt. Mitä tunteita tämä herättää tämä biisi sinussa? No onhan tätä biisiä tullut aika paljon kuunneltua, kun siihen pystyy itse aika hyvin samaistumaan. On ollut vähän tommonen tilanne omassa elämässä, jota pitää vain odottaa. Milloin addiktiosi oli pahimmillaan? No se oli se yksi viikonloppu ja sitten jouduin tänne. Mun meni se koe aika hyvin. Entä teille? No siinä ja siinä. No mä en oikein osannut derivoida. Niin. Olen nyt tullut siihen tulokseen, että henkilö X on addiktoitunut Candy Crush-saagaan. Mitä olet tämän viikon aikana oppinut itsestäsi? Olen oppinut elämän addiktioni kanssa, olen hyväksynyt sen ja yritän toipua tästä. Minulle on annettu paljon hyviä neuvoja, miten voisin selvitä tapahtuneista ja elää elämääni tavallisesti. Minua on muun muassa neuvottu viettämään aikaa eläinten ja muiden ihmisten kanssa. Niin, tämä maalaisilma on tehnyt minulle todella hyvää.